Mutta sitten, koska olemme Metal Expossa, niin on tapana silloin tällöin lisätä hieman säröä. Ja sitten jos on aivan armoton fiilis, se tahtoo sekoittaa pakkaa, niin minä Cliff Burtonin tavoin käytän satunnaisesti särön kanssa myös vahvaa pedaalia. Mutta mitä ihmettä? Vahvaa pedaalia voi käyttää myös ilman säröä. Tykkään käyttää sitä ja soittaa samalla huiluääniä. Hieman tuutulauluja perheen pienemmille. Thank you.